Esittelen Makitan puukkosahan JR3060T. Puukkosaha on varsin monikäyttöinen työkalu monissa rakentamisen työkohteissa. Metallin sahaukset sujuvat kipinättömästi ilman tulityökortin tarvetta ja vanhojen ovien ja ikkunoiden purkaminenkin saneerauskohteessa käy vaivattomasti. Laajasta terävalikoimasta löytyvät terät puun, metallin ja monen muunkin materiaalin sahaamiseen. Koneessa on tehoa 1250 wattia. Iskun pituus on 32 milliä ja kapasiteetti puuhun on 255 millimetriä. Painoa laitteella on 4,4 kiloa ja pituutta 483 milliä. Sahassa on kolmiasentoinen heiluritoiminto. Mitä enemmän heiluriliikettä, sitä nopeampi sahaus. Sahassa on käyttöä helpottava ja nopeuttava terän pikakiinnitys, joka avattaessa sylkee myös terän ulos. Etuvasteen säädöllä voidaan rajoittaa terän tehollista pituutta sekä käyttää hyväksi koko hammastettu pituus, esimerkiksi metallia sahattaessa. Samanpaksuista metallia sahattaessa hampaat kuluvat vain osasta terää ja uudet terävät hampaat saadaan käyttöön etuvastetta siirtämällä. Kytkimestä voidaan näppituntumalla säätää kierroslukua sahausta aloitettaessa. Ja kytkin voidaan myös lukita.